Eli makaa aina ensin vatsallaan ihan rentona niin, että saat pakaran ja selän lihakset rennoksi. Ai niin. Sen jälkeen nouse siitä semmoiseen kyynärnojan, eli siihen ylemmälle tasolle ne kyynärpäät. No ja siinäkin voit olla hetken aikaa aina paikallaan vähän, että se pikkuhiljaa niin kuin se selkä tottuu siihen asentoon. Ja sitten sen jälkeen vasta lähdet tekemään punnerruksia niin, että työnnät sieltä suorille käsille, mikäli mahdollista, ja palautat takaisin ihan alas saakka. Tässä olisi tärkeää pitää takareidet ja pakarat rentona. Tiedän, että se on hankalaa, mutta yritä kuitenkin. No justiin. Ja 10 toistoa 4-5 kertaa päivässäkin voi tehdä. Ja tässä vatsanmakuulla voi pyytää kaveria vetämään myös oikeasta nilkasta, eli saadaan sinne alaselkään venytys. Sen voi tehdä jopa näin samalla kun sinä teet tuota taakse taivutusta, niin samaan tahtiin kaveri voi vetää oikeasta nilkasta ja päästää rennoksi. Eli veto ja rennoksi. Tai sen voi tehdä ihan erikseen sitten ilman näitä pumppauksia. Ja vältä jonkin aikaa 2-3 päivää nyt eteen taivuttelua, että saat nämä oireet helpottumaan.